hyvä ja jälleen kovatasoinen ottelu kierrossa. Tässä äkkiä nousee Liettuan Petras Markovicius. Varsin paljon otteluita hänellä on alla. 16 voittoa, 6 tappiota ja 2 ratkaisematonta. Tosin epäverallisten tilastojen mukaan kaverilla on pitkälti 30 ottelua. Häntä vastaan sitten asettuu ruotsalainen joka paikan höylä Matti Mäkelä. Tämä mies ei kyllä haasteita yhtään kiertele. Hän todellakaan ketä vastaan vaan pyydetään ja osoittaa siinä mielessä todella kovaa luonnetta. Kyllä, ottelee aina kun siihen on mahdollisuus ja mun mielestä se on vapaaottelijassa hieno piirre ja just se piirre mikä vie eteenpäin on se, että otellaan paljon. Mun mielestä liian paljon, varsinkin suomalaisessa vapaaottelussa nähdään sitä, että yritetään siirtyä ammattilaiseksi liian aikaisin. Otellaan kerran 2 vuodessa, mikä on aivan liian tähän tasoon nähtynä. Pitäis painaa päälle paljon, saada paljon otteluita alle, saada sitä mukaan kokemusta, sitten ampuu suoraan. Sitä myönnän sitten isompiin kehiin vasta sitten, kun on kunnolla sitä rutiinia ja kokemusta alla. Näin on. Matti Mäkelä on hyvä esimerkki siitä, että todellakin astuu kehään aina, kun siihen on mahdollisuus ja ottaa kovia nimiä vastaan ja hankkii itsellensä sitä kautta rutiinia. Markovicius ampuu kiinni. Hyvät pystytaidot on myös Liettuan miehellä, mutta viimeisissä otteluissa on luottanut hyvin pitkälti mattutaitoihinsa. Voittanut suurimmassa otteluissa muun muassa käsilukuilla sekä puristuksella. Mäkelä on puolestaan enemmän tämmöinen tappelijaksi voisi ehkä luonnehtia. Hakeutuu hanakasti tosiaan iskujen vaihtoihin ja käyttää erittäin hyvin polvia, kuten tässäkin näkyy. Joo. Ja Markovicius'lla kiinni käsilukko. Se oli nopea päätös. Se oli todella. Kommentaattorikkaan ei oikein ehtinyt mukaan tähän otteluun. Toi nopea. Suora käsilukko. Siinä Mäkelä ehti juuri niin hakea taiklinssin kiinni, niin Markovicius oli heti hypännyt siitä, tehnyt lentävän käsilukon ja sai sen saman tien kohdilleen. Kyllä, näköjään. Toivotaan, että Matilla ei nyt sitten mennyt mitään enempää siellä rikki kädessä. Vakuuttava voitto taas Markovicius'lta. Nopea ja hieno voitto. Hyvin harvoin saadaan nauttia tästä lentävästä käsilukasta näin niin kuin vapauttelumatseissa. Kyllä, se on harvinaista. En muista nyt koskaan itse asiassa Suomessa nähneen. Ei, Suomessa ei ole kyllä muista näkynyt. Rumina Sato teki sen joskus aikoinaan Japanin kehässä, mutta ei sitä usein näe. Voittaja siis Petras Markovicius hyppyjujille. Erittäin kovalistainen kaveri tämä Petras ja uskon ja toivonkin, että kaveri nähdään kohta isommissa kansainvälisissä kehissä. Viime marraskuun Euroopan rankinglistalla, Grand Pantheon rankinglistalla, niin hän oli jo noussutkin sinne listalle niin tämän voiton ansiosta Matti Mäkelän vastaan.